Terve! Monelle pilikkiälle on viime talvelta tuttu tämä Ella-kelat, mutta kerrotaan vielä heillekin, jotka ei tuotetta tunne, että mikä se idea on. Eli tässä on nyt esimerkkitapauksena tämmönen sakuhaarukkavapa. Tämä sama ongelmahan on joka pilikkiongessa, missä on tämmönen avonainen siimarulla, eli käytännössä kaikissa. Eli se ongelmahan on se, että se pääsee tuo siima hyppäämään tuolta rullata jossain tilanteessa pois ja se tekee tuommoisen löysän pussin ja se vilahtaa tuonne siima tuonne rulla ja tuon ongen rungon väliin tuonne rullan väärälle puolelle ja pyörii sinne tapin ympärille söheirölle, niin se joutuu sitten aina koko hässäkään siellä jäällä aukaisemaan, että sen onkin vain kuntoon. Tässä on nyt sitten niinku ratkaistu se ongelma, että tässä on tommonen laakeroitu pesä. Se on tommonen pieni laakeri. Sitten on pesässä tuommoinen reikä, mistä se siimanpää tulee. Se juoksee tuolta reiästä pihalle. Ja se kirittää tämä pesä tämmöisellä pienellä messinkisellä mutterilla. Ja tässä on tämä itse siimarulla. Se vaan painastaan tuohon. Niin se pysyy tuossa, pyörii tuota laakeria vasten. Vaihtohan on hyvinkin yksinkertainen. Tuosta vaan otetaan tuo mutteri pois ja kela pois ja se onkin on sen jälkeen tämän näköinen. Sakuongessa on semmonen korkkilevyn palanen tässä, niin sen voi halutessaan ottaa pois, niin saa vähän matalemmalle jäämään tuon kelan. Sitten vaan otetaan tämä kansi auki ja täällä pohjassa tämmönen hiekotettu teipin palanen, niin se tuo vähän kitkaa tuohon ongen runkoon vasten, niin se ei lähde mukana pyörimään tuo pesää. Sitten vaan kirittää tuolla mutterilla tuo pesää paikalleen kevyesti. Melkein jo sormilla riittää, mutta voi sitä tuolla avaimella vähän vielä kiraasta. Sitten vaan tämä rulla tähän paikalle ja se on siinä. Tässä mallissa tämä on sama setti, mutta tässä on siima jo valmiina. Eli sitä voi tälleen veellä, niin se tuo siima pysyy tuolla missä sen kuuluu, eikä tule mistään väärästä välistä pihalle. Ja sitten kun se pyörii tuon laakeri varassa, niin tätä on tosi helppo ja keppeä pyörittää. Semmonen. Näitähän on kahta eri kokkoa näitä keloja. Tässä on Kainulaisen Sami hiilikuitu onkeen laitettu. Tämä on 51 millinen tämä. Eli se passaa tämä 51 millinen tuohon hiilikuitu onkeen ja tuo 45 tuohon sakumalliin. Ja myös tuo 45 passaa tietysti tähän hiilikuituonkeen. Tässä on ne kaksi onkimalleja, mihin tämä passaa niinku heittämällä suoraan tämä kela. Ja sitten myös saadaan pikkumuutoksella, ei ole iso homma, niin esim. Tämmöiseen suoran malli pilikkionkeen. Tässä piti vaan kierrettä pikkusen syventää, niin sen saa tuohon
Mutta joka haluaa ommi onkiinsa kelaat, niin ne velotuksetta asennettaa, että kelaat vaan tänne pajalle, niin me asennamme. Siinähän tulee tuon kelapaketin mukana sitten myös tämä tappi ja mutteri. Tässä on semmonen hienous tässä mutterissa, että se on valmistettu sille, että se on vähän nahkea pyörimään tuossa kierteellä, niin se ei lähde, kun tätä siimarullaa pyörittää, niin se ei lähde tuo mutteri mukana pyörimään. Ja sitten sitä voi säätää sen tuohon sopivalle tiukkuudelle, niin jos on haukivaara vyöhykkeellä, niin ei ole pelko, että vie koko ongen järveen. Semmonen tuote on se. Näytetäänpäs vielä. Tuossa on laitettu tuommoiseen vaneerista valmistettu haarukkavappaa, että käytännössä tämä nyt saadaan onkeen kuin onkeen asennettua. Mutta semmonen. Kiitoksia.